Sacrifices for If you are needed. wondering what that smell is, that is the smell of human fear. I Yeah. miss that smell. And this looks quite similar. I think you will be the Drop B. sacrificial lamb. Yes, on sacrificial lamb. Kaksi kertaa. Tai siis, niin. Miksi se? No joo, aika läppä. Kai se tarkoittaa, että sä tuut ottaa damagea väkisinkin. Ei, et sä kuole, mutta sä tuut, sun pitää ottaa damagea, että sä etenet. Eihän me ei ollut mun oli pakko, pakko, mun oli pakko ottaa osa damagea. No joo, totta. Tätä ei läpäise ilman, että sä tuut ottaa pikkusen damagea. Joo. Jaha. Jep, don't make him angry. Se on kyllä vihana vittu. Joo, ihan vitun rakepeissään. Ei vittu. Elikkä tohon voi ampua yhden. On tuolla. Ui, ui! That's how you die. Hetken, elikkä tota ei saa paremmin. Ei tota ei saa paremmin. Hetken, why not just use the... the brain vittu. Niin tää on taas... Okei. Joo. No joo. Vittu kun on vammonen apina vittu. Elikkä mies voi ampua portaalin tonne ja tonne. Ja sit mun pitää nostaa tätä vitun blokkia. Joo. Jep. Se menee aika lailla tää linja nyt. Se on toi. Joo, toi. Get up there, Levis. No joo. Go, I will save you. I will save you. Jaha, alias. Joop. Nää ei oo noo fake. Go! Hei! Hetkää, se launcheri on siellä. Siellä on vittu launcheri, ah, joo. Ei sun pitää... Katoa vasta vielä. Sun pitää siis... Sun pitää ilmassa ampua tyyliin punainen tonne. Et se häviää. Joo. Että mä elän ja sitten mies pelastaa mun sen jälkeen. Joo. Mä vittu. Oi vittu. Se on ihan instantti, kun mä menen siihen. Joo, nyt se on strafe-sivulle. Hetkeen, nyt tapahtuu. Vittu. Mies nyt spamnas mun seinä, vittu. Se on ihan instantti, kun mä... Ota, miksi me ei vaan vittu laita punainen tonne, vittu? Vittu, kuff. Sekin toimii, vittu. Hiera ja... Päänä, hui. Okei. Okay. Go. Okay. Nyt mä liikku, kun mä menen. Joo, go. Siup. Mitä vittu? No joo. Se vittu riho vielä. No joo. Okay, mitä hän on tällä tiedolla? Täällä näyttää mulle tämmösen instruction, että ykkönen, että pitää hypätä ja kakkua. Eikö nyt mies ampuu tohon tota yhden ja tonne toisen? Joo, mä hyppään. Mihin vittu mä lennän sitä? Mä en näe sitä. Mä lennän jonnekin tänne vai? Joo, sä lennät sen botin... Kyllä. Sä lennät sen botin takana. Mä oon sen takana. Mä en usko, että... Mä oon takana. Joo, jos mä lennän jonnekin tänne vasempaan nurkkaan sen. Joo. Tyyliin tonne. Let's pray. Joo. Hetkinen, sä työnsit sen veteen vittu. No joo. Hetkinen vittu. Nice, joo. Mitäs vittua sit? Mä tota... No joo, mä teen saman vittu. Juu. Big brain, va? Hyi vittu, mikä on. Vamma vittu. No niin, sitten vittu. Siinä on sulle revaldi. Fuck you. Jaha, this is not the... Vittu. Jaha. I try to kiss you. But I was trying to do that. This. What the fuck? Yeah. Yeah. Bullet there, kaksi kappaletta. Punch.